Jahas, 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 jahas. Koskahan ne tulee? Ja varmaan ei kauan kestää. Tulee Hirnu. Lähdetään. Hirnu. Joo. Jahas, missäköhän hän on? On kerännyt tämän paikan 10 jo. Siinähän sinä olet. Jahas, jahas. Lähdetäänkö ratsastamaan? Kyllä se Hirnu. Onko sinunkin hevosen nimi Hirnu? Onko sitten sinun? Kyllä. Lähdetään tekemään jotain. Mennään ratsastamaan. Tulehan. Parin tunnin kuluttua. Hei, ota mua. Mennään. Eiks ton tyyppi? Jahas. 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 Ketä te ootte? Mä oon Kaaka. Mä oon Jaha. Et sä voi olla Kaaka. Siis sä näytät ihan multa. Tulossa se tappelua. Hernut. Lähtekää. Onko sunkin hevosen nimi Hirnu? Niin, munkin. Sä näytät ihan multa. Mä soitan poliisille. Poliisi on tulossa. Haha. Piu, piu, juu, juu, juu. Hauska sanoa jolleen. Hirnut heppulla kakakku. Jahas, tarvittiin poliisia. Auto kiinni. Auto kiinni. No niin, hyvä poika. Lähde nyt. Se kuulostaa ihan hepalta. Niin kuulostakin. Onpas jöpöinen ja hepalta. No, mitä asiaa? Minä on kiista menossa. Minä lähdin Hirnulla. Tämä ei ole minun hippa, mutta meillä on samanlaiset ja näköistävät. Eipä. No niin, mikä täällä olisi hätänä? Siis toi niinku kiusaa. Kuulostat jo eriltään niinku ennen. Niin, koska mä saan monella ääntä. Tajuut sä, eikö sä mukaan osaa? Vähän sä oot tyhmä. Dorka, dorka, dorka. Häivy. Käs. Eikö sä häivy? Eikö sä häivy? Hei. Noniin. Nyt. Hän ei matki sinua. Sinä matkit häntä. Mitä? Enkä matki. Aha, mä lähden. Ja niin. Mitäs täällä vielä teet? Häivy. Missä menikään? Älä varasta mun heppaa. Häivy. Mitä? Älä seuraa. Tai yksi. Psst. Voi seuraa. Häivy. No. Lähdetäänpäs. Lähden kävelemään. Mitäs teet? Häivy. No niin. Lähdetäänpäs. Mitä te siinä ootte? Te ootte ihan jäätyneitä. Jaa. Mitäs täällä teet? Häivy! Eikö sä häivy? Mä käskin sun häipyä. Mennäänpä sitten missioon. Herra Jumala. Käskin sun häipyä. Oi. Mitä sä tuut siellä oiva? Häivy.